Seuraavana Tampere. Nästa Tammerfors. The next stop Tampere. Intercity-juna Pieksämään ja Kuopion kautta Ouluun kello 15.05 lähtee raiteelta 3. Intercity-juna Turkuun kello 15.11 lähtee raiteelta 4. 3. Intercity-tåget till Åbo klockan 15.11 avgår från spår 4. Intercity train via Pieksämäki and Kuopio to Oulu at 15.05 leaves from track 3. Intercity train to Turku at 15.11 leaves from track 4.